Jes, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Fiksu HR-webinaariin. Ja mun nimeni on Robert Kiuru ja toimin tänään täällä sekä esittelemässä Fiksu HR että vähän tässä samalla juontajana haastattelemassa Timoa ja mulla tosiaan vieraana täällä Timo Kuusisto Node Automationilta. Saat Timo esitellä itsesi seuraavaksi. Joo, kiitoksia ja huomenta vaan kaikille. Tosiaan toimin Node Automation Oyn toimitusjohtajana tässä nyt 6 vuotta. Taustaa on tuolla työelämässä sitten prosessi- ja kemian teollisuudessa ja kupariliiketoiminnan puolella. Ja tosiaan nyt sitten metsäteknologiayritystä tässä vedetään ja vastataan markkinahaasteisiin. Kyllä, kiitoksia Timo. Ja Timo pääsee tuossa hetken päästä vähän enemmän kertoa case Node Automationista, mutta ensimmäisenä tässä meillä agendalla niin käydään läpi Fiksu HR-palvelua, joka on nyt sitten uusi palvelu kyseessä, ja sen jälkeen mennään tuohon case Node Automationiin ja Timo pääsee silloin lisää ääneen, ja sitten loppuyhteenvetoon noin puolen aikaa ollaan sitten valmiita ja homma on paketissa. Hyvä, mutta lähdetään liikkeelle ensimmäisestä aiheesta, eli Fiksu HR:stä. Ja Fiksu HR on tosiaan uusi PK-yrityksille erityisesti suunnattu HR-palvelu, ja olemme osa Talent Centeria ja Talent Centerin uusin tuote ja Talent Centerin historiahan vuodesta 2010 alkaen rekrytoinnin, headhuntingin ja henkilöstövuokrauksen parista, ja siellä toimiessamme olemme sitten törmänneet siihen tarpeeseen, että erityisesti PK-sektorin yrityksillä niin olisi avun tarvetta erilaisiin HR-asioihin liittyen, ja siellä ollaan Talent Centerin puitteissa näissä jo monia yrityksiä autettukin vuosien varrella, mutta nähtiin sitten, että tästä on hyvä muodostaa oma palvelunsa, ja sen pohjalta syntyi sitten Fiksu HR, ja Fiksu HR on tarkoitus olla matalalla kynnyksellä yrityksille tartuttava HR-palvelu, joka auttaa sitten niissä arkipäiväisissä HR-kysymyksissä sekä sitten isommissakin HR-projekteissa. Ja ajatuksena siis se, että laitetaan ne yrityksen HR-asiat parempaan kuntoon. Ja lakisääteiset velvollisuudet on tietysti se vähimmäistaso, joka jokaisen yrityksen tulisi HR-asioiden osalta täyttää. Eli jo lähtien siitä, kun yksi työntekijä palkataan, niin on useita lakisääteisiä velvollisuuksia. Ja ne pitää tietysti olla kunnossa ja luo sen pohjan HR-asioille. Lisäksi tietysti nähdään, että HR on ennen kaikkea paljon muutakin kuin vain lakisääteiset asiat, eli laadukkaasti tehdyt HR-asiat niin auttavat yritystä sitten myös siinä heidän ydinliiketoiminnassaan, ja niiden avulla voidaan saavuttaa kilpailuetua. On se sitten siihen, että saadaan houkuteltua niitä uusia meille parhaita mahdollisia osaajia yritykseen, toisaalta saadaan pidettyä kiinni niistä nykyisistä ja meidät nähdään hyvänä työnantajana, ja näitä asioita tietysti löytyy hyvin monia, mitä sitten laadukas HR luo yritykselle ja tuo sitä kilpailuetua. Ja Fiksu HR on tarkoitus tarjota nimenomaan se kustannustehokas ratkaisu HR-asioiden pyörittämiseen, eli harvalle pk-yritykselle ehkä se oman HR-asiantuntijan palkkaaminen on ajankohtaista ja mahdollista ihan sen HR-asioiden volyymin takia, mutta sen sijaan, että ne on sitten eri ihmisten tai yhden ihmisen oman työn sivussa hoidettavia asioita, niin meiltä saa sen kokeneen asiantuntijan auttamaan näissä asioissa ja tuomaan sitä laadukkuutta siihen HR-toimintaan kustannustehokkaasti. Hypätään sitten seuraavaksi vielä hiukan syvemmin tuohon itse tuotteen sisältöön. Eli Fiksu HR:llä me jaotellaan tässä tuotteessa HR 4 osioon, eli sieltä löytyy HR Legal, eli ne lakisääteiset asiat, sitten mikä on se
pohja, kuten tuossa aikaisemmin äsken jo sanoinkin. Ja tässä itse seuraavalla sivulla niistä vielä lyhyesti, eli niitä lakisääteisiä vaatimuksia on itse asiassa yllättävän paljon heti siitä lähtien, kun yksi työntekijä yritykseen palkataan, ja lakisääteisten asioiden määrä sitten lisääntyy sen mukaan, minkä verran työntekijöitä yrityksellä on. Eli siellä löytyy monenlaista ohjelmaa, suunnitelmaa, mitkä pitää olla kunnossa, ja niiden kuntoon laittamisessa toki sitten asiakkaitamme autamme. Palataan vielä tähän nelikenttään takaisin, eli sitten toinen aihe, eli HR Management, eli siihen sisällytetään meillä nyt nämä työsuhteen elinkaaren eri prosessit, eli ihan sieltä henkilön työsuhteen alusta aina sitten työsuhteen päättymiseen ja kaikki eri HR-prosessit, mitä siltä väliltä löytyy, ja se, että ne hoidetaan mahdollisimman laadukkaasti ja hyvin työntekijää sekä sitten tietysti yrityksen tarvetta palvellen, niin on se pohja siihen hyvään HR-työhön. Sitten kolmantena HR Development, eli erilaiset kehittämishankkeet henkilöstöön liittyen, eli tyypillisimpiä esimerkkejä tästä ovat varmasti osaamisen kehittäminen tai yrityksen toimintakulttuurin, toimintatapojen kehittäminen, niin ne menee tuohon osioon erityisesti. Ja neljäntenä osiona sitten työnantajan mielikuvan kehittäminen, eli oikeastaan nämä aikaisemmat 3 osiota luo sen tärkeimmän pohjan sille työnantajan mielikuvalle, eli se itse perustoiminta on kunnossa. Ja sen lisäksi tietysti se, että miltä me työnantajana tai yritystyönantajana näyttää ulospäin, ja siihen liittyy sitten monia eri tapoja tuoda sitä esille. On se vaikka henkilöiden uratarinoiden mainostaminen ulospäin, kerrotaan minkälaisia henkilöitä meillä on töissä, millaista uraa he on tehneet, miten me viestimme itsestämme työnantajana, mitkä on yritykselle tärkeimpiä arvoja työnantajana ja näin edespäin. Ja tietysti laadukas rekrytointiprosessi ja rekrytointiprosessiin liittyvä viestintä on myös hyvin olennaisia asioita siinä, millaisen kuvan meihin yhteydessä olevat hakijat saavat yrityksestä. Ja tämä on tietysti yksi nelikenttätapa jakaa HR tämmöiseen 4 osaan. Osittainhan asiat näiden osalta saattaa mennä päällekkäinkin, ja tämä ei ole mikään kiveen hakattu jaottelu, mutta tästä paletista tällä pyritään hahmottamaan sitä HR:n kokonaisuutta, ja näistä palikoista meidän sitten asiakkaille aina rakennetaan se heille sopiva paketti heidän tarpeiden mukaan, eli välillä sisältää asioita näistä kaikista, joskus vain osasta, mutta se riippuu täysin siitä asiakkaan tilanteesta ja tarpeesta. Ja sitten oikeastaan ihan tämmöistä käytännön konkretiaa, miten meidän Fiksu HR-palvelun kanssa lähdetään liikkeelle. Eli starttaamme aina yhteistyön alkukartoituskyselyllä, jossa tuon äskeisen nelikentän pohjalta niin meillä on kysely, joka kartoittaa näitä kaikkia 4 osa-aluetta HR:stä, ja katsotaan, eli asiakas vastaa tähän kyselyyn, jonka jälkeen pidetään kyselypurkutapaaminen, jossa sitten vielä keskustellaan läpi nämä eri HR-aihealueet, ja sen perusteella määritellään ja pohditaan, että löytyykö sieltä niitä kohteita, joissa me voitaisiin olla avuksi asiakkaalle, ja sitten jos yhteistyöhön lähdetään, niin määritellään ne tärkeimmät tavoitteet, joiden kanssa aletaan tekemään töitä. Ja asiakkuudesta meillä vastaa aina yksi HR-asiantuntija, joka on se pääyhteyshenkilö meidän asiakkaan suuntaan, ja meillä sitten taustalla toki myös muu Fiksu HR:n tiimi sitten tukemassa. Ja yhteyshenkilö on tietysti säännöllisesti yhteydessä tähän asiakkaaseen, ja puolen vuoden jakson jälkeen sitten tarkastelemme aina sitten otamme hiukan isomman pysähdyksen ja katsotaan, miten niitä tavoitteita, jotka asetettiin silloin puoli vuotta sitten, niin on sitten saavutettu, ja asetetaan tavoitteet sitten seuraavalle puolelle vuodelle. Ja tarkoitus
ja ydinajatus meillä on tietysti se, että pitkää yhteistyötä kaikkien meidän asiakkaidemme kanssa rakennetaan ja pystytään tuottamaan heille lisäarvoa ja auttamaan heitä niissä päivittäisissä HR-asioissa. Ja vielä viimeiseksi osioksi ennen kuin päästään keissiin, niin lyhyesti FixHR:n paketeista, joilla sitten lähdetään tuossa yhteistyössä liikkeelle. Eli meiltä löytyy kolme pakettia. Kevyimmin niistä on starttipaketti, joka sisältää sekä tämän alkukartoituksen, mistä äsken kerroin ja sen pohjalta tehdään se HR-suunnitelma, määritellään ne tavoitteet. Lisäksi sinne kuuluu henkilöstön kevyt pulssikysely, jolla voidaan kevyesti ja helposti kartoittaa henkilöstön tämän hetken tilaa. Ja starttipaketissa sitten ne asiantuntija-apu on tuntivelotteista, ja sitten lisäksi siihen voidaan lisätä tämmöisiä etukäteen hinnoiteltuja kokonaisuuksia, on se vaikka joku raportti tai muu, mikä meiltä tilataan, niin ne sitten hinnoitellaan pakettihintaisesti. Mutta silloin hinta on tuo edullinen 99 € kuusta, jonka päälle sitten tuollainen lisätyöt sitten tulevat. Eli tavallaan paketti, johon on kevyt, helppo tarttua, mutta sitten ne kaikki lisäaputyöt niin tulee sitten erikseen velotettuna käytön mukaan. Seuraavana tukipaketti, eli starttipaketin lisäksi, mitä tuossa on kuvailtu, niin siinä se asiantuntijan apu kautta tuki. Eli esimerkiksi jos Timo meille soittaisi ja hänellä on tukipaketti, niin se kuuluu tuohon kuukausihintaan, eli soitot tai sähköposti, jota meille tulee kysymyksiä siihen päivittäiseen HR-työhön liittyen, niin kuuluu tuohon kuukausihintaan tuossa tukipaketissa. Muuten sitten, jos meiltä Timo tilaisi vaikka uuden kehityskeskustelumallin, niin se on sitten erikseen velotettava kokonaisuus. Muuten samalla tavalla kuin tuo starttikin silti edetään. Sitten on vielä oma paketti, eli usein siinä tapauksessa valinta kohdistuu tuohon omaan pakettiin, jos yrityksen HR-tarpeet ovat selkeästi laajempia. Eli siellä voisi vaikka olla, yrityksellä on sen verran paljon HR-tehtäviä, joihin tarvitsevat meidän asiantuntijaa tekemään niitä konkreettisesti heidän puolestaan, että se olisi vaikka, että päivän viikossa meidän asiantuntija on tai joku määritelty tuntimäärä, vaikkapa 20 tuntia kuukaudessa, niin meidän asiantuntija on auttamassa yritystä. Tai sen lisäksi oheen niin meitä pyydettäisiin asiakkaan toimesta hankkimaan vaikkapa modernia HR-työkaluja, vaikkapa HR-järjestelmä yrityksen HR-toiminnan tueksi, niin siinä kohtaa oma paketti saattaa olla se ratkaisu, mutta se on täysin räätälöitävä kokonaisuus, mutta silloin usein päädytään omaan pakettiin, kun asiakkaan tarve on selkeästi isompi ja laajempi, ja silloin kun startti- tai tukipaketti ei siihen tarpeeseen vastaa. Mutta jokaisessa tapauksessa kuitenkin mennään siltä pohjalta, että vastataan juuri niihin asiakkaan tarpeisiin ja pohditaan sitten yhdessä, että mikä näistä paketeista parhaiten vastaa sitä asiakkaan tilannetta. Siinä tuollainen lyhyt läpijuoksu ja yhteenveto FixuHR-tuotteesta, ja seuraavaksi mentäisiin caseen Node Automation ja päästetään Timo seuraavaksi ääneen ja lähdetään liikkeelle sillä, että Timo pääsee lyhyesti esittelemään Node Automationin ja tämän hetken HR-tilanteen, mistä on lähdetty liikkeelle. Joo, kiitos Robert. Lyhyesti tosiaan Node Automationista me ollaan vuonna 1991 perustettu metsäteknologiaa toimittava yritys. Pidämme itseämme edelleen kyllä PK-yrityksenä, vaikka omistus tuossa muutama vuosi sitten siirtyi Ruotsiin Tukholman pörssissä noteerattuun Attec-nimiseen konserniin. Ja Attec on tällainen, sanotaanko, teknisen kaupan alan moniosaajayritys ja
liikevaihto pyörii siellä 2 miljardin euron paikkeilla ja tähän konserniin kuuluu 150 yritystä. Ja Suomessakin on luokkaa 22 yritystä kuuluu sitten tähän Attec-konserniin. Mutta Nord Automationista meidän tuotteet on tukin käsittelyyn, tai sanotaan näin, että suurin asiakassegmentti on sahateollisuus, ja sinne toimitamme sitten tukin käsittelylaitteita, on sitten kyse tukin lajittelusta tai sitten sahan syötöistä, ja sitten näiden sahateollisuuden sivutuotteiden, siellä on sahanpurua, kuorta, haketta, niin näiden sivutuotteiden kuljetinjärjestelmät on sitten meidän tuoterepertuaarissa. Toimitaan 2 eri paikkakunnalla. Meillä on pääkonttori Kristiinankaupungissa ja sitten konepaja on tuolla Alajärvellä Etelä-Pohjanmaalla. Meitä on tällä hetkellä semmoinen 70 henkeä, riippuen vähän kausivaihtelusta voi olla 80 henkilöä töissä. Ja jos puhutaan lyhyesti meidän tämän hetken HR-tilanteesta, niin kyllä ne päivittäiset HR-asiat sitten monasti tulee tähän toimitusjohtajan pöydälle. Myös osaksi meidän palkanlaskenta tietysti sitten osallistuu näihin asioihin myös, mutta tässä ehkä se syy sitten, miksi olemme lähteneet hakemaan ulkopuolista palvelua, että pysymme ajan tasalla sitten näissä tärkeissä HR-asioissa. Ja tosiaan syy tässä lähteä yhteistyöhön Fiksu HR:n kanssa. Kyllä se toimitusjohtajankin elämä on aika hektistä ja niin tässä kuitenkin mekin näemme, että henkilöstö on se meidän tärkein voimavara ja että he voivat hyvin, ovat motivoituneita ja meillä on ne ammattitaitoiset työntekijät käytössä. Kuten tuossa Robertin slaidissakin näkyy yhdessä, että se on myös kilpailuetu, niin me halutaan tähän panostaa. Ja esimerkkinä tässä nyt tulee esimerkiksi nämä lakisääteiset asiat. Meillä se on nyt viime aikoina tarkoittanut yhdenvertaisuussuunnitelman tekemistä, tasa-arvosuunnitelman tekemistä ja tässä on aina sellainen pieni dilemma, että kun se aika on rajallista, niin ei aina ehdi seuraamaan, mitä tuolla lakisääteisien puolella sitten tapahtuu, mutta tähän on hyvä vastaus sitten ottaa ulkopuolinen apu käyttöön. Ja meilläkään ei ole niin kuin kokopäivätoimiselle HR-henkilölle töitä tarjota, niin oikeastaan tämä Fiksu HR vastasi kyllä tähän meidän tarpeeseen erittäin hyvin. Sitten me saadaan kaikkiin näihin arkipäiväisiin, päivittäisiin HR-asioihin helpotusta ja apua täältä Fiksu HR:n kautta. On se sitten kysymys rekrytoinneista tai muuten työsuhteiden hallinnasta, että tähän me ollaan kyllä saatu paljon apuja tätä kautta. Ja sitten myös, kuten sanoin tuossa, että tämä henkilöstö on se voimavara meille, niin kyllä sitten pitää katsoa pidemmällä tähtäimellä myös, että näitä HR-asioita kehitetään, jotta se meidän kilpailukyky pysyy sitten tallella ja meillä on ne motivoituneet työntekijät, niin Fiksu HR tarjoaa myös siihen sitten elementtejä, millä tätä kehittämistä voidaan tehdä. Kyllä. Mitä Timo tuleeko mieleen nyt, kun tietysti ollaan uusi tuote kyseessä, on tässä hetki tehty yhteistyö, mitkä on niin kuin tähän mennessä niin kuin tärkeimmät saamanne hyödyt Fiksu HR:n-avusta, niitä osittain tuossa jo sivusit, mutta jos niitä jotenkin tiivistää. No joo, kyllä se on nämä akuutit HR-kysymykset, mitkä liittyy nyt, on ne sitten rekrytointeihin liittyviä tai sitten ihan työsuhteiden hallintaan liittyviä asioita, niin ollaan saatu kyllä paljon apua ja
pysymme eritoten just näistä lakisääteisissä asioissa, niin pysymme tietoisina, että mitä meidän pitää tehdä, ja ne on aina hyvä tehdä kyllä etukenossa näitä asioita, eli se on sitä kehittämistäkin, mutta se, mikä tässä on ollut meidän kannalta äärettömän hyvä, on ollut se, että me ollaan saatu ripeästi kysymyksiimme vastaukset. Sitten tässä on sitä monipuolisuutta, että voidaan mennä HR-asioista ihan laidasta laitaan, ja aina löytyy sitten ammattitaitoista henkilöä vastaamaan sinne. Tämä on myös meille aika riskitön, suoraan sanoen, tämä palvelu. Ja tuolla on paljon HR-maailmassa tämmöisiä käytäntöjä ja esimerkkejä, niin tämmöinen kokenut HR-ekspertti pystyy tällaisia sitten meillekin antamaan, ja niitä sitten pystymme jalostamaan tänne meidän omaan toimintaamme. Että kyllä tässä on paljon sellaisia hyviä hyötyjä saatu tästä tosiaan, kun sitä kokopäivätoimista HR-ihmistä meillä ei ole ollut. Kyllä, koska se on tietysti ymmärrettävää, että kun on siinä se oman päivittäisen liiketoiminta-asioiden kanssa tekemissä, niin ei ole millään aika riitä siihen, että olisi hyvä HR-asiantuntija myös sitten samaan aikaan. Niin tästä joo, meillä tietysti sitten taas asiantuntijat painivat näiden asioiden kanssa päivittäin ja eri yritysten parissa, niin he ovat tietysti luonnollisesti näiden kanssa ajan tasalla. Juuri hyvä. Näin. Kiitoksia Timo esimerkistä. Onko Timo vielä jotain lisättävää vai oliko siinä oikeastaan kaikki olennaisimmat asiat, mitä tuli mieleen Fiksu HR:n liittyen ja ensikokemuksista? No niin, me olemme taipaleemme alkuvaiheilla tässä, että odotamme paljon kyllä tältä, että meillä tulee varmasti nämä HR-asiat parempaan kuntoon. En voi sanoa, että ne nyt huonossa kunnossa olisi ollut, mutta nyt varmasti pystyy olemaan siellä aallon harjalla näissä HR-asioissakin, että kyllä tämä paketti ja palvelu vastaa tähän meidän tarpeeseen kyllä todella hyvin. Kyllä, hieno kuulla ja antaa tietysti varmuutta siihen, että ne asiat hoituvat sitten hyvin, ja niin kuin sanoin, niin alkutaipaleella ollaan, ja teidänkin kanssa on siitä kevyellä paketilla lähdetty liikkeelle ja lähdetään kehittämään sitä yhteistyötä siitä eteenpäin. Mutta hyvä, siinä alkaa olemaan varmasti meidän tämän päivän keskustelu paketissa, ja toivottavasti siellä yleisö on saanut hyvän käsityksen, mitä Fiksu HR on ja mihin HR-tarpeisiin se voi olla avuksi. Ja isot kiitokset Timolle, että olit täällä tänään mukana vieraana ja kertomassa Nude Automationin tilanteesta ja tarpeesta, miten ollaan lähdetty yhteistyössä liikkeelle. Ja iso kiitos kaikille paikalle tulleille kuuntelijoille siellä linjoilla. Ja tässä kun webinaari päättyy, niin se itse asiassa heittää teidät tuonne Fiksu HR:n nettisivuille, eli sieltä jos heräsi kysymyksiä ja haluatte tietää tuotteesta lisää, niin saatte lisätietoja. Ja tietysti sieltä löytyy allekirjoittaneen yhteystiedot, eli jos herää jotain lisäkysyttävää, niin matalalla kynnyksellä saa olla tänne yhteydessä ja mielellään näihin aiheisiin sitten vastailen. Kiitoksia kaikille webinaariin osallistujille, oikein mukavaa viikon jatkoa. Kiitos myös minun puolestani.